So, a little vlog from Helsinki Christmas market. Got rain instead of snow. Forecast says that there'll be snow a couple of days before Christmas. So we'll see. And here in Finland we celebrate Christmas like on a Christmas Eve. So like day before Christmas Eve, December 23rd, the forecast says that the effect that the rain makes, that there will be snow, but we'll see. Isn't it pretty? I usually film these vlogs like using, as I don't have a chance at the moment to edit, to do any editing, so I kind of edit on the go type of way, so by using the pause button. I might just now just not pause it at all. Let's see. I'm not sure whether my device is going to be that very, well, doesn't like the rain that much. My tablet's very old, almost 10 years old. So yeah, they still have this Christmas market till December 22nd, so next Monday it's the last day if you want to visit. And I think it's till, I can't remember the opening time, the closing time I think is 7 p.m. on Monday, but during the weekends but during Friday and Saturday, I mean today and tomorrow, it's up till 8 p.m. And there are lots of different cottages here selling different types of things. They have food and there's some jewelry. I just passed the jewelry cottages. Heippa, mitäs teillä on täällä? Näitä löytyy marmelaadimakeisia. Onko se ok, mä kuvaan? On. Vähän vlogia teen tässä. Siellä löytyy omia tuotteita Vapessaan tilalta. Joo. Marmelaadimakeisia, 4 eri. Voisikin maistaa. Alkoholittomia tuohujuomia, lökejä, 4 Joo. eri. Mulla on vähän tämmöiset omat kommervenkkini tabletin kanssa. Siitä voi myös, siinä on lakkaa tätä. Onko se cloudberry in English, I think, this? Salsoja. Pretty good. Tehdään käsityönä Etelä-Savossa. Mitäs? Tehdään käsityönä Etelä-Savossa. Aivan, joo. Löytyy se lakka, puolukka, mustikka ja sitten täällä on tervasta tehtyjä makeisia. Okei, joo. Palas mulla on aikaa tässä? 9 minuuttia 25 sekuntia. Nyt on vähän paljon 4 minuuttia. Tyrnimehua mä oon yleensä, tai sitten tyrnihilloa ostanut monesti niin kuin näistä täällä tuomaan markkinoilta. Paljonko, mitäs tossa lukee? 6 euroa. Joo. Mä tuun takaisin, kun joo. Heippa! Haittaaks jos mä kuvaan? Ei! Oi kato! Mulla on tämmöiset omat kommervenkit. Mä tabletilla kuvaan. Tää ei kyllä tykkäänyt vedestä just. Oh yes, I forgot to speak in English.
Yeah. Oh, look at those. I keep forgetting all the words now in English. Mikä on joulutorttu englanniksi? Plum pastry. Huh? Plum pastry. Plum pastry. Pastry. Yeah. Yeah, alright. So, mitäs muuta? On ihana tuoksu. Kaakaa löytyy ja kahvia. Joo, hei muuta kaakaa. Kermakaakaa saako? Saako kermakaakaa? Gluteeniton onko? I might take gluten-free hot chocolate with whipped cream if they have gluten-free. Usually it is. The tree again. And the church. A little longer vlog. Mä teen vlogeja tällä omalla tyylillä. Sitten kun mulla ei ole semmoista mahdollisuutta tällä hetkellä mitenkään editoida, niin mä oon editoinut silleen niin kuin on the go, että mä oon joskus painanut pauselle välillä ja sitten mutta mä ajattelin nyt niin kuin yhdellä otolla nyt sitten. Mihin sä kuvaat? YouTubeen. Mulla on semmoinen kuin ASMR Variety. ASMR Variety. ASMR Variety. On se myös seurata. ASMR enimmäkseen teen ja sitten vlogeja myös on nyt ruvennut sitten Tarviiks tekemään. tätä klippiä sittenkään laittaa? Mitä? Sinne. Tarviiks sä laittaa, missä mä näen, että mä tiedän, että se tulee joskus. Ai jaa, voi ei. No en mä voi tätä oikein editoida. Pystytkö sä rajaa sitä vaan pois? Sit mä en pysty tällä hetkellä leikkaamaan muuta kuin alusta ja lopusta. Ei siellä, ei mulla ole paljon seuraajia, se on mikään iso yleisö, joku 100 tilaajaa. Jos se on ok, niin mä... Joo, mä menen tänne sinne. Okei, ai jaa, no voi ei. Joo. Eikö jotenkin, ei pitäisi olettaa, mä jotenkin oletin, että mä kuvaan toiseen suuntaan. Niin tiedätkö, jotenkin ajattelin, että kun mä sanoin, että mä kuvaan, haittaako kuvaa, niin mä ajattelin, että ihmiset heti tajuaa, että se menee nimenomaan julkaisuun. Että eihän mä, niinku, siis joo, toki muistoksikin ja tälle itseä varten, mutta kyllä mä niinku tykkään semmoista yhteisöllisyydestä. Ja toivon varmaan sitä kautta, kun jos saa näkyvyyttä, niin sit vaikka, että en sä tiedä, vaikka tulisi ihmisiä elämään, ilmaantuisi, jotka niinku, joille resonoi semmoiset kotoisat ja aidot jutskat. Niin, joo, niin no, it's okay in Finnish now. 7+ minutes already ongoing. But I was thinking to take this on one go, so. Hei, mä tuun kohta takaisin varmaan. Mitäs kello on? Hyvänen aika, 8. No niin, kyllä tässä vielä ehtii se ehkä niin. Mut niin, ehdit sä selvittää, että onko se gluteenit se? Joo. Sillä aikaa? Joo, mä tuun takaa vielä. Hei, saako kuvata? Tää menee YouTubeen vlogi. Tonttu, an elf. Yes. Finnish elf. Ja mikä joulumuori. Joo, kyllä. No niin. Joo. Tän kanssa on nyt vaikea vähän ostoksia tehdä tai mitään, mutta mä tulla kohta backiin, jos ehtii tässä, niin teen tän loppuun. Hello. Hei. Sielläkin on lisää tonttua. More elves. I'm doing a vlog. Teen vlogia YouTubeen. Ai, kato. Mä saan maistia sen tyrniklökin. Kiitos. Aika hyvä muuten. It's pretty good. Something I have never had before. Only had the traditional glögi. Mulla loppuu aika näköjään kohta tuossa. 9,5 minuuttia melkein. Tässä on niin tallennustila niin vähäinen tässä. I think I'm gonna wrap it up. So, yeah. This type of vlog. So everybody, have a nice Christmas time and yeah, I'll hear from you soon. Bye! Noniin. Ui. Toivottavasti ei mennyt tuo pilalle.